moi! Tuu seuraamaan Maideita tänään. Meillä on Lontoon retkipäivä. Niissä okei, mun täytyy nyt mennä, mulla on minuutille aikataulu. Mä meikkasin, puin vaatteet nyt ja kello on 7:20. Mun on pakko mennä, mulla alkaa aamupala. Okay, this is not opening. Oseekaan. Okei, moi. Tästä alkaa nyt mun selostus. Eli me lähdettiin juna-asemalle, joka on ihan koulun vieressä. Ja me otettiin junaa. Sitten me oltiin junassa ja junamatka kesti about tunnin. Sitten meillä oli Lontoossa kävelykierros. Me mentiin eka Buckinghamin palatsille. Ja sitten me mentiin sen jälkeen esim. Big Benille. Ja käytiin myös kattoo London Eye ja kaikki tommoset niinku perusnähtävyydet. Ja joo. Okei, mä olen täällä Lontoossa. Niin ihan kohta kuolla, kun täällä on paljon taskuvarkaita. Niin. Sitten me mentiin Mäkkiin hakemaan ruokaa. Ja sitten meillä alkoikin vapaa-aika, eli me saatiin shoppailla, mutta tuolla sattui vettä. Ihan oikeesti. Ja joo, taas sattui samaan aikaan jo Pride-kulkue, niin täällä oli ihan jäätävästi ihmisiä. Ja sitten mentiin johonkin tämmöiseen kahvilaan. Toi oli niin outo juttu, oh my god. Ja sitten vähän osteskelin joo, en tiedä. Toi oli lintuja, wow. Ostelin juttuja, sitä mä yritin sanoa. Sitten me käveltiin takas vaan juna-asemalle. Ja toi juna oli niin täynnä, että me jouduttiin seisomaan. Mut lopulta onneksi se vähän tyhjeni, niin mä sain paikan. Ja sitten mentiin vaan takas koululle, ja koululla me käytiin syömässä, ja joo. Me tultiin nyt kampukselle, ja mä näytän kohta mitä mä ostin, ja kävin äsken syömässä. Meillä oli ruokana lasagne. Oh my god, niinku kattokaa mun kukkaa. Okei, mä nyt näytän mitä mä ostin. Okei, ekana mä ostin Pringlesserin. Jee. Sitten mä ostin 2 croissantia, toinen on edelleen täällä. Mutta näyttää vähän. Tää on vähän kastunut, niin mä ehkä syön tätä. Mä ostin Charlotte Tilburyltä. Mä ostin niiltä tän Airbrush setting spray. Mikä on siis tää? Setting spray. Sitten mä ostin myös 2 paitaa. Ostin tämmösen topin, missä lukee London. Ja sit mä ostin tämmösen sinisen paidan. Okei, meillä on nyt siis tänään Resi Night, eli me mennään tonne loungeen. Me saadaan myös olla meidän huoneissa, mutta joo. Hello! Shall and me. Teet tämmöstä. Jee! Okei, tää on nyt valmis. Tadaa! Kello on nyt 9 ja me siis mennään nyt huoneisiin. Me alkaa siis 10 pitää olla huoneissa. Ei kun 10:30, mutta mä menen nyt, jos mua väsyttää. Okei, mä oon mun huoneessa ja tää oli siis vähän sekalainen maide, mutta nyt näitte vähän mun arkea kielikurssilla. Tää on todella hektistä, mutta tää oli niin ihanaa ja tänään ei siis ollut oppitunteja, koska on viikonloppu. Paljon pelaa jotkut Just Danceja tuolla vastakkaisessa talossa. Aasi just loppu, kiva.